se pääs alkaisi ruveta olemaan viikonloppu ohitse pikkuhiljalleen. Sunnuntai-iltapäivä. Ihan tämmönen kohtuullisen hyvä keli. Pilvihan tuolla taivaalla on, mutta kylläpä se aurinkokin sieltä mollottelee aina välillä. Joo. Tubessa on vähän sitä porukka siellä miettinyt, että näinköhän Gale uskaltaisi edes kokeillakaan sitä samaa haastetta, minkä iltapalamies teki. Mikä se paikka nyt oli? Kringos Logos, niinkö se oli? Että ei varmaan Gale kyllä uskaltaisi edes yrittääkään semmoinen vellihousu. Siinä on vaan semmoinen pikkuinen juttu, että Kuopiossa ei kyseistä paikkaa ole. Lähin Kringos Logos löytyy Jyväskylästä, niin se taisi olla. Että en ihan pelkän sen haasteen takia en lähde kyllä Jyväskylään ajamaan. Todistaakseni, etten ole vellihousu. Eiköhän sitä tiedä onnistuuko se edes. Siis välttämättä enhän mä sitä edes pysty syömään, jos se on liian tulista meikäläiselle. Mutta kyllä mä sen yrittäisin ainakin, jos Kuopiossa olisi vaan semmoinen Kringos Logos. Ihan varmasti kävisin kyllä yrittämässä, mutta ihan sen pelkästään haasteen takia niin en lähde ajamaan Jyväskylään. Se on näin on se juttu. Jos jotain muuta menoa sitten sattuisi olemaan Jyväskylään tai sitten muualle tuonne Etelä-Suomen suuntaan, niin voisi sitä siinä matkalla sitten poiketa Kringos Logosissa. Jees, mutta tämmöinen pieni informaatio, että haasteen perässä en lähde kyllä ajamaan Jyväskylään asti. Ei todellakaan. Mukavaa sunnuntain jatkoa kaikille tasapuolisesti. Moi moi!